Tervehdys Äänikaupasta ja terveiset Espoosta. Valitettavasti tänä vuonna ei päästy mukaan livenä, mutta verkkokauppa palvelee. Niin kuin monet teistä jo tunteekin, niin ollaan äänenhuoltoon ja lauluopetukseen keskittynyt verkkokauppa. Ja mielellään palvellaan jokaista teistä laulun opettajista teidän tarpeissa. Myös ryhmätilauksissa, joita jotkut on jo tehneet omille oppilailleen. Mutta nyt jokaiselle teille henkilökohtaiseen käyttöön löytyy alekoodi laulupedagogi 26, jolla saatte vähän alennusta verkkokaupan ostoksista. Ja jos et ole vielä kuullut Ääniystävä-podista, niin kannattaa käydä kuuntelemassa. Siellä on suomalaisia äänen huippuammattilaisia kertomassa heidän omasta ammattitaidostaan, ajatuksistaan ääneen liittyen, joista me saadaan kaikki ammentaa omaan työhömme. Eli ei muuta kuin Ääniystävä-podi korville keväästä nauttimaan ja tervetuloa äänikaupoille.